Blind Square on lisätyn todellisuuden mobiilisovellus sokeille. Perinteisen videon sijaan siinä käytetään audiota, puhetta. Sen käyttö on helppoa. Puhelin on taskussa ja kuulokkeesta kuullaan, mitä ympäriltä löytyy. Hard Rock Cafe Helsinki, noin 30 metriä suunnassa kello 4. Sovellus perustuu joukkoistamalla kerättyyn tietoon. Missä on suosituin ravintola, mistä löytyy lähin WC. Toisaalta sokeille on tärkeää tietää, millä kadulla ollaan ja mitä risteystä lähestytään. Seuraava risteys on Aleksantterinkatu ja Mannerheimin tie, 20 metriä. Käyttöliittymä mahdollistaa halutun ilmoitussäteen valinnan sekä kategorisoidatuksen siitä, minkä tyyppisistä paikoista halutaan kuulla. Kategoriaa yöelämä ei seurata. Valitsemalla kategorian listataan lähistön paikat suosituimmuusjärjestyksessä. Haetaan ruoka. Löytyi 5 paikkaa etäisyydellä alle 70 metriä. F8, noin 45 metriä. Robert's Cafe, noin 60 metriä. Käytettäessä hakua, hakutulosten järjestys on etäisyyden mukaan. Anna hakusana. Odota hetki, haetaan sanalla kirjasto. Löytyi 49 kohdetta etäisyyksillä 200 metriä ja 9 kilometriä. Hakutuloksista nähdään muun muassa paikan osoite, puhelinnumero, web-sivu ja voidaan käynnistää navigointikohteeseen. Kirjasto 10, eli elinaukio 2G valittiin kohteeksi. 315 metriä suunnassa kello 8. Blind Squaren käyttämät tietokannat ovat globaaleja. Foursquare ja OpenStreetMaps. Se on mahdollistanut sen käyttöönoton yli 50 maassa vain 6 kuukauden aikana. Seuraava kehitysaskel on tuoda paikallisia tietokantoja mukaan. Näistä ensimmäisenä on pääkaupunkiseudun palvelukartta ja HSL:n poikkeusliikennetiedotteet. Mikäli kohteen tiedot löytyy pääkaupunkiseudun palvelukartalta ja siihen on liitetty saavutettavuustietoa, tulee se näkyviin näin. HSL:n poikkeusliikennetiedotteet haetaan automaattisesti, kun valitaan kategorian matkustaminen ja kuljetus. Haetaan matkustaminen ja kuljetus. Löytyi 1 liikenteen poikkeustiedote. Lähijuna I Helsingistä kello 16.55 ja Tikkurilasta 17.23, peruttu. Niin, ja voi täällä pelata Foursquareakin. Kirjaudutaan paikkaan Stockman. Sai kirjautumisesta 5 pistettä.